Joo, eli pelin ideahan tosiaan on, että tässä on tulossa Eerikan kruunajaiset ja tässä sitten Eerikan täytyy opetella olemaan tämmönen niinku oikeanlainen prinsessa. Ja tässä... Vitsi tuo ääni häiritsee, vaan kun toi puhuu. Eli on semmonen käärö, missä on erilaisia tehtäviä, mitä Eerikan pitää nyt suorittaa ennen kruunajaa. Ja meidän pitää sitten suorittaa nämä tehtävät ja ajateltiin nyt suorittaa ne mahdollisimman nopeaa. Ja tosiaan tässä sitten... Mä nyt näppäilymestari on tässä ja Iina sitten voi teille selittää, että mitä tässä tapahtuu, koska todennäköisesti kukaan ei saa tästä yhtään mitään irti muuten, koska me vaan juostaan täällä läpi mahdollisimman nopeaa. Lopeta taakse osoittavalla nuolella. Totta, cheat sheetti esiin. Hyviä hommia. Jes, aloitanko me tossa pitää? Aloita pelaamispainikkeella. Jes. Joo, eli mä oon Vappu, eli elopupu. Ja mä oon Iina, eli Ippeli XD. Tässä. Ja tässä tuli hauska sitten idea pelata tämä peli tässä vauhtijuoksussa tosiaan. Molemmat on pienempänä pelannut tätä samaa peliä. Ja tätä on oikeasti tullutkin aika paljon hakaattua sillä pikkutyllärinä, että... Oli sitten ihan hauska pelottaa uudelleen ja vähän tämmöinen speedrun-meeningillä sitten, että kaksin peliä tässä valitettavasti ole, mutta ei se haittaa. Sitten kun viittä vaille, niin sitten laitetaan pelaajatimerit päälle ja lähdetään juoksemaan. Kova. Alkaa jänskettää. Toivottavasti tämä peli ei kaadu, koska sekin on mahdollisuus. Onneksi tässä on vähän luppua aikaa ylimääräistä, niin... Jos meinaa kaatua, niin pystyy kyllä aloittaa uudestaan. Joo. Älä please lue niitä sitä ääneen. Niitä mun muistiinpanoja. Aloita pelaamispainikkeella. Joo, aloitetaan pelaamispainikkeella. No kattoo tosi kriittisesti noin parpit tähän silmiin, sille ei vitsi. No niin, pitäisikö sen nyt? Laitanpa pelaaja. Laitetaan aika päälle nyt. Pelaa. Prinsessa Annelis kuninkaallinen, mä häntä muutin kaivaa. Annelis, tulethan luokseni, meillä niin paljon yhteistä on. Nyt yhdessä käymme juhlimaan. Ei, hei, tää ei kuningatar kruunun kunsaan. Mä tän haluais kipata. Oi, ihan laki. Älä please kaadu. Tämä lupaa hyvä. Jep. Eerika, meidän on ensin opeteltava liikkumaan eri puolilla. Mennäänpä tämän. Voit siirtyä käyttämällä sinistä nuoliosoitinta. Pidä hiiren painike painettuna ja yritä seurata minua. Tulepa tänne. Niin, tule. Tietysti tule. Lahvun. Nyt on aika mennä puutarhaan poimimaan kukki. Mennäpä puutarhaan poimimaan kukki. Onnistuimme! Napsauta kukkia näytön yläosassa ja napsauta mallia. Jee, eka tehtävä tehty! Nuo ovat kauniita kukkia. Palatsi alkaa tuntua nyt kotoisalta. Jes, eka tehtävä tehty. Voitteko tulla hetkeksi? Pahis, joka haluaa estää tän Eerikan pääsyn kuningattareksi. Tutkiessani kruunajaisperinteitä. Ja tää alkaa aivan ihan hui kauhealla friiskaa. Se on peräisin kuningashuoneen kirjasta. Siinä on luettu ominaisuudet, jotka kuningattarella on ollut ennen hänen kruunamistaan. On näin grafiikat on kyllä semmoset. Arvoisessa Annelis osaa varmaan auttaa. Ainakin koristelemisessa. Ei hätää, Eerika. Valmistelen kyllä linnan kruunajaisia varten. Katsotaanpas nyt sitä käydä. No kyllä oikeesti tosi nättejä noin barbit. Oispa iteekin.
No niin, kuningatar mitä huolehtii, sulje käärö X-painikkeella. No niin, nyt lähdetään kissan luokse. Ja kissahan on aina. Eli tosiaan pitää nyt etsiä kissa. Ja se kissa on täällä puutarhassa. Me laulellaan tässä, että... Tule kisuliini. Vielä. Hyvin tehty. Seuraa, seuraa. Eli meidän pitää nyt klikata tätä laulupainiketta, että kissa ei lähde omille teille. Me viedään se issanpentu huoneeseen. Kyllä. Ja tässä on tää, että tämähän on tosiaan satunnaisesti, että mitä meidän pitää tehdä tälle kissalle. Tää on aika... Ei tykänny tuosta. Ei tykänny siitäkään. Ihan oikeesti. Onpa upea turkki. Tykkäätkö sinä tuosta? Jes! Se söi sen ekalla. Tykkääkö tästä? Tää please kaadu. No to, ei! Kissanpennusta on hauska. Olipa yes. Hauskaa. No niin, heippa kissa. Tehtävä suoritettu. Sitten seuraava. Kissanpentu on nyt tosi söpö ja iloinen. Kiva. Äsken se ei ollutkaan tosi söpö. Että Bremingsy on väärässä. Katsotaanpa kääröä. Kuningatar tuntee kuningaskuntansa. Okei. Voi auttaa. Seuraavaksi pitää etsiä tosiaan äijä, joka tietää avaimen tai kirjan värin. Ja sitten avain pitää löytää. Ja tosiaan tämä punainen äijä tietää kirjan värin. Kyllä, tietysti, teidän majesteettinne. Haluatte keltaisen kirjan? Kiitos, herra. Tämä on keltainen avain, se on puutarhassa. Jep. Tässä täytyy siis tietää, että se on puutarhassa, koska muuten sä joudut kiertämään koko valtakunnan. Ja täällä on tosiaan tämmöisiä ruusia, mitä pystyy kerran tämän näköisiä hommeleita. Mutta nyt kun me pelataan speedrunnia, ei ole veröä niitä alkaa kerran. Niillä saisi ostettua kaikkea hauskaa. Ei oo aikaa tällaiseen. No niin, otetaanpa tuosta keltainen. Toi laittoi meille tämmösen ihanan muistiinpanon tonne ylös, että me muistetaan, että se on keltainen kirja. Jep. Ja keltainen avain. Ota nyt avain nauhasta ja avataan. Ihana kartta. Oli mukavaa löytää kartta, mutta ihmisten tapaaminen linnassa, se oli valtavan hauskaa. Kuningatar tuo puutarhansa rakkautta ja elää. Mennään vartijan ohi No niin, nyt mennään metsäpuutarhaan poimimaan kukkia. Ja tässä on tosiaan niin kuin muitakin kivoja paikkoja kuin tää linna, että ei tarvitse täällä linnassa vaan pööpölle koko aikaa, että voidaan mennä täältä vartija ohi vähän metsäpuutarhaan. Ja tässä tosiaan saa kastella sitten kukkia ja istutella ja kerätä niitä. Ja tässä nämä lampaat tosiaan estää sun pääsy vielä yhtään mihinkään. Jos on lampaita tiedä, niin sä et pääse niitten ohi. Jep. Tämä kukkatarha on suosikkipaikkani metsässä. Siemeniä on nyt kasteltava, jotta ne kasvavat. Tässä on tosiaan tämmönen pikkakasvu. Voi itku. Jos minä käännän sen tästä niin kuin ikään kuin näin. Nämä niin. Ovat valmiita poimittavia. Yes. Nyt poimitaan kuka. Voit poimia kukan napsauttamalla saksia, poimimalla upeaa. Nyt voimme ottaa kukat mukaamme. Tää on oikein. Oi pupu, ihana. Älä pliistu siihen sakseen eteen. Meillä on... Ja mennäänpä takaisin. Me viedään ne sinne linnan puutarhaan. Kyllä. Samasta kyllä. Samasta puskasta. Eikö nyt pelataan vauhilla tätä, että... Ois, tässä on mahdollista, jos sä istutat niitä eri tommosiin slotteihin, niin sitten ne on erinäköisiä sitten ne kukat. Mutta nyt kun pelataan vauhtijuoksua, niin nyt pelataan nopeaa. Mietitte sitten... Sitten kun meille jää aikaa tässä todennäköisesti, niin me voidaan sitten pelataan tätä vielä silleen, että pööpöillään täällä ympäri ja näytetään kaikkea kivaa, mitä täällä pitää häntä varten istuttamistani kukista. Kuningatar täyttää kotiin. Mennään nyt mennään tekemään värilasi-ikkuna. Tätäkin me tehdään nyt semmoinen sairaan nopea versio tässä. Yep. Ja sitten jos jää aikaa, niin me voidaan näyttää, miten niistä saa semmoisia ihania ja... Nättejä värilasi-ikkuna. Jep. Tosiaan maailman ennätystä siis yritetään tänään tehdä. Ja todennäköisesti se ehkä jopa onnistuu, ellei tää peli kaadu. Tämänhetkinen maailman ennätys, mikäköhän se olisi. En tiedä, varmaan mun eilinen runi. Eli olisiko se 56 minuuttia? Tässä huoneessa värisukee, koska ei erota mihin pitää mennä. No niin, nyt tehdään tänne tosi sairaan nopea ruma värilasi-ikkuna. Tämä on taiteilijan työpaja. Eli Meta ottaa nämä lähimmät tästä. Hauskaa.
Meidän on ensin suunniteltava ikkuna. Voimme ja näitä ei tarvita riittää. Ja tehdä siitä siinä jotain aivan erikoista. Voit lisätä laatan napsauttamalla hyllyllä näkyvää laattaa ja ikkunan kehystä. Varmiksi näitä ei voinut tehdä etukäteen mihinkään inventoriin, vaikka sitä yritettiin tehdä, se ei toiminut. No niin. Ja mihin me piti viiettää? Sinne valtaistuin saliin. Ai niin, olikin. Let's go. Äkkiä. Oikeesti kyllä sairaan nopea. Napsautan. Siinä taas. Kiitos kaikki kehumen värilasi. No, kiitos tosi paljon. Mukavaa, että Annelis auttaa meitä. No niin, kiitos. Nyt meillä ei ole aikaa koristella, sori. Mutta Annelis hoitaa. Annelis hoitaa. Ajattelevainen ja luotettu. Eli tässä oli muistiinpanoissa luki tähän, että kannattaa lähteä keskusta läpi. Tässä on tosiaan... Tökkääpä sinun sormi sinne. Ootapa hetki, nyt on raivokkaasti. Eli tässä on tosiaan semmosia kohtia, että mitkä on tosi työläitä tehdä. Mä näytänkin sen seuraavaksi. Tässä tulee tämmönen niinku tukki. Pitää mennä tukkia avulla tämmösen mudan yli. Ja niiden tukkia laittaminen on tosi työlästä ja siinä menee aika. Niin se on järkevämpää mennä tätä kautta nyt tänne. Tästä näkyykin. Nyt pitää tehdä mutaisesta. Meidän on päästävä mutaisen kohdan toiselle tosta, puolelle. Noin, voit tehdä pitkospuut napsauttamalla puuta. Kun puu on oikeassa paikassa, se mennään. Ei enää heilu. Mä en ole kovin hyvää tässä. Sitten kun se on paikoillaan tuolla lailla. Noin. Hieno juttu. Let's go. Nyt voimme kulkea siitä. Hienosti. Ja tehtävien sisällä niin tämä tukkihomma pysyy sitten aina samana, että sun ei tarvitse samaan tehtävän aikana tehdä uudelleen tätä tukkia. Polu. Mennään metsäpuutarhaan vähän poimimaan omenoita. Meidän on kerättävä 10 omenaa koriin. Voit siirtää koria puiden alle. Tämä on muuten tosi hidas tämä parvi. No, omenat puhuttiin ihan sairaan nopeasti verrattuna, kuinka nopeasti tämä muu ja juokse. Tulehan tänne. Tämä ei ole mun ehkä vahvuus. Siinä yksi. Menee vähän omenoita hukkaa, mutta... No pikkusen vähän. Vähänkö pelottava, että noita vaan puttoilee? Ei, miksi se missasi? Ei! Sos! Typeränainen. Siitä. Tää on kyllä... Ei kerkiä. Sairaan nopea. Oi, oi, nyt siitä vaan... Oi! Tupla. Tuplat. Eikä! Nyt kyllä... Nyt on kyllä epäonnistuminen. Aika raivokkaasti niitä sieltä niinku puttoilee. No tulee. Niinku... Saimme yhden. Kiva. Mä jotenkin tosi otetaan hitboxi tässä. Niin koris, come on. Kova. Ei tohon kerkiä. Nyt vaan ootella, että nyt niitä se kohalle putoaa. Niin, jätään sen. Ei tohonkaan kerkiä. Älytöntä. Tää voisi ehkä niinku juosta, eikä niinku kävellä näin. Yes. Vihdäänpä omenat kylään hedelmäkauppia. No niin, mennään. Ihan yl aina paljon omenaita. Mennään. No. Teleportasti. Teleportasti siihen. Oi vitsi. Ui, se oli lakinen. Ilmeisesti äsken oli pelin vaikein kohta. Kyllä, tää oli. Tää oli ehkä pelin hitain kohta toi äsken. Eli tosiaan me päästiin äsken tosta näppärästi noiden pitkospuitten avulla, että noin pitkospuut ei vielä muuttunut. Tehtävien välissä ne aina kuitenkin muuttuu. Sen takia oli järkevää mennä tota kautta nyt äsken. Paljon kiitoksia omenoista! No olepa hyvä. En osannut kuvitellakaan, kuinka kaunis kuningaskunta on. Katsotaanpa käärästä, mitä seuraavaksi on tehtävä. Mitäköhän sitä vielä? Kuningatar on rehti ja oikeudenmukainen. Joo, noniin. Tässä on tää kaupankäyntitehtävä. Tässä on tosiaan... veljelleni, mutta minulla on vain nämä omenat. Haluaisiko joku tehdä vaihtokauppoja kanssani? Älä tehdä. Tässä tosiaan pitää vähän niinku etukäteen tietää, että kenen luokse sun kannattaa mennä. Eli tosiaan Seppä haluaa omenata ja se antaa meille sitten hevosen kengän siitä. Ja me voidaan treidata se hevosen kenkästä yhden toisen äijän kanssa. Ja tavoitteena tosiaan on kiitos. Saada tommonen essu, että voidaan mennä leipomaan tolle omenakauppiaan veljelle kakkuun. Nyt mennään sitten seuraavaksi tonne... Tässä on, mulla muistiinpanossa lukee Punajarski. Eli se on tämä tämmönen... Se oli se avainäijä, joka antoi meille sen kirjan... Eikö se ole se kirjaäijä, joka antoi meille sen kirjan väri? Ja se antaa hevosen kengästä napiin, joka on mun mielestä ehkä vähän huono treidi. Mutta se on ihan fine. Noin. Kiitos hevosen kengistä. Lähden tänään ratsastamaan. Tässä teille nappi. Kiitos. Ja sitten tämä haluaa napin, että sä voit tehdä se essun. Tai mekon, niin sitten se antaa meille essun palkkia. Onpa hieno nappi. Se on hyvä nappi.
Ja se on aika huoneen niinku ja sitten reidaamaan tavaraa. Juuri tällaista esiliinaa tarvitsee. Ja sitten voi mennä leivon kakku. Tästä tehdään. Hän puhui kuin suomen ruoan. Ja tosiaan metahan tässä on tehdä tämmönen kakku, koska tää on kaikista nopein tehdä tämmönen kakku, tässä on vähintään aineksia. Lisää aineet kulhoon napsauttamalla ainetta hyllyllä. Hienoa! Kuortelu. Nyt aineet on lisättävä sekoituskulhoon. Napsauta vaassa näkyviä aineita ja sekoituskulhoa. Tosiaan nyt kun pelataan sairaan nopeasti, niin ei aleta kuorottaa tätä kakkua mitenkään hienosti. Mutta sitten myöhemmin kun jää aikaa, niin sitten me voidaan vähän... Saa taiteiltua tosi nättiä. Näistä tässä on oikeasti ihan kivoja kakkuja, että itse nallisuudesta. Noudatit valmistusohjetta tarkasti. Niin. Koristellaanpa kakku nyt kuorituksella. Ei koristella. Onpa kaunis kakku. Kiitos. Kaunis kakku. Viedään se hedelmäkauppiaalle. Kaikki vaan kehu. Hedelmäkauppiaan. Siitä niin. Noin. Ei vaan. Tässä on kakku veljellesi. Mä oon mikä treidikkoi. Hienoa, kiitos. Veljeni pitää siitä varmasti. Ole hyvä. Yes. Mukavaa, että voimme auttaa hedelmäkauppiasta. Hän olikin avun tarpeessa. Toivottavasti hänen veljensä nauttii leipomastamme kakusta. Kyllä nautti. Ihan varmasti. Kuningatar käyttää valtakuntaa. Okei, sitten pitää mennä antaa toi kakku sille ton veljelle, eli ton se kaivosmie on toi ton veli. Niin mennään sitten hakemaan se kakkua. Sitten vielä muistaakseni se leipuri taisi sanoa, että toi kaivosmies tykkää tosi paljon kuorrutteista. Niin olikin muuten! Joo, se leipuri sanoi, että kaivosmies niinku tosi paljon tykkää kuorrutteista. Tässä on nyt oikeesti aika hyvät kuorrutteet tällä. No niin, käypä heittämään täällä tää kakku. Tää on nyt oikeesti aika intensiivistä. Olepa hyvä. Veljesi pyysi minua tuomaan tämän syntymäpäiväsi juhlistamiseksi. Hän ei itse kaivoksessa joka päivä, niin syntymäpäivä onnittelut. Onpa hienon näköinen syntymäpäiväkakku. Minä tarvitsen hieman apua. Pien kakkuseni äijä heti kuningaskunnan asukkaille. Kiitos. Olen tosin unohtanut kenelle laittaa tarkoittaa. Tulevan kuningattaren niin hommiin silleen. Asetan ruudun yläosan muistilapun, jossa on henkilöistä muistamieni tietoja. Okei, eli meidän pitää käydä heittämään noin hiilet näille ihmisille. Tosiaan tässä noissa on niinku ääni, tommosia ihme äänihommeleita, mitä noi puhuu näistä. Laitanko testiksi yksi? Laitan testiksi yksi. Mä voin kävellä sinne. Teen kuningaskunnan parhaat herkut. Eli toi oli selvästi leipuri. Mulla on tosiaan täällä cheat sheetissä lukee, että lasityypin luokse kannattaa mennä ikoonu. Äläkä please kaadu. Meidän on napsaute. Nääkin muuttuu haastavimmaksi tässä pelin edetessä. Jep, nytkin tää on niinku, äsken oli niinku, mikäkö hänen värit oli? Ne oli enemmän niinku kauempana tosta, olikohan punainen ja sininen viimeksi, nyt oli sininen ja vihreä. Että ja sitten ne muuttuu monivärisiksi. Niin on, ne on myöhemmin monivärisiä. Käy vähettään tälle nää hiilet. Hei, tässä on hiiliä kaivot. Vai? Katso, askelkivet ovat kyllä edelleen paikoillaan. Ne mennään. Hyvä. Mikä oli sitten? Omena. Eli mennään omena äijälle heittämään nää. Ja sen jälkeen oli leikki. Hei, tässä on hiiliä. Jep. Hei, kuka oli tässä sitten? On hiiliä kaivosmieheltä. Eikö se? Se on se, se on se tää hevosen kenkä äijä. Eikö mä ajattelin, että se on se? Mitä sä? Lasit pääsee, niin kiisitään. Hei, tässä on hiiliä ka... Kyllä. Voit tehdä pitkästi napsauttamalla puuta. Ai että ne on paikalla, jos... Vähän jonkin verran. Kova. Ettiä, että sinne meni. Sairaan nope. Eli sitten puuäijälle seuraavaksi. Ja tosiaan puuäijä on viimeisenä ihan syystä. Koska seuraava tehtävä muistaakseni alkaa just, että se puuäijä pitää alkaa auttamaan. Niin ei tarvitse kierrellä ympäri valtakuntaa, vaan tehdäänpä tämmönen nopea ratkaisu ennen. Ja olemme saaneet lahjoituksia. Hei, Ville on muistanut meitä 10 €. Vauhti Barbie, ota energiani. Ja vitonen on tullut kalaviiva. Tässä pelissä näyttää olevan kaikkia söpöjä eläimiä, joten vitonen kilte animals puolesta. Kiitos näistä. Kiitos lahjoituksista. Nyt tässä sitten sahaillaan. Autellaan näitä eri ihmisiä. Sahatkaa puuta napsauttamalla, pitämällä osoitinta sahan kohdalla ja siirtämällä sitä... Nyt mennään pojat raivokkaasti. Yes! Kova. Oli kova. Ihan sairaan. Sitten mennään. Sitten mennään. Tästä. Valmista. Teemme hienoa yhteistyötä. Sepänluo. Joo, se on se... Se on se hevosen kenkä äijä, sitä pitää ottaa takoamaan kenkiä. Voit tehdä pitkospuut napsauttamalla puuta.
Miten päin tämän? Mä oon kyllä huono. Yritän toisella tavalla. Upeaa. Nyt pääsemme kulkemaan. En tiedä, miksi se ei liiku. Kato, eikö niin, koska noin voisi periaatteessa olla, että se voisi olla mennyt paperille. Mutta ei me semmosia. Ja tänne sitten. Nyt me napsautetaan vasaraa, niin aloitetaan. Kun lasken hevosen kengän, takokaa sitä nopeasti ennen kuin se jäähtyy. Käyttäkää vasaraa pitämällä hiiren painikkoa painettuna ja siirtäkää hiirtä ylös ja alaspäin. Miksi sä et liiku? Jos hevosen kengän no niin. jäähtyy, se on kuumennettava uudelleen. Tämä mikki heiluu. Minun raivu. Let's go! Tässä on ongelma, että pitää niinku takua kolmea kenkää. Kaunista metallia. Kaunista metallia. Niin. Vähän höpö, että sille tukkimiehelle riitti niinku yks. Niin, yks tukki riitti silleen, mutta äijä pitää auttaa. Mut miten se tonki tekee niinku ihan itse silleen? Niin, miten sä yleisestikin niinku niin. taot näitä hevosen kenkiä? Sama sen puuajan kanssa sille, jos se siihen niinku kaksipäiseen sahaan tarvii jonkun. Et ei se voi olettaa, että me aina mennään auttaa sitä. Tai no voi se olettaa, kun me ollaan tuleva... Oliko me kuningatar vai prinsessa? Kuningatar. Mutta ei miettinyt niin millä logiikalla tästä tulee kuningatar. No niin, mäkin mietin. Onko se eri valtakunta kuin mikä siinä leffassa on? En mä tiedä, koska eikö hän naitettiin sinne kauas pois. Kehrää villalankaa pyörittämällä alaspainettua hiirtä pyörän kohtalla. Pidä pyörän nopeus. Se on kyllä paljon parempaa, paremmin menee oikealla hiirellä kuin tietokoneen. Melkein valmis. Nyt on kyllä raivokasta. Kiva toi nitkutus. Onhan. Vähän lakaa toi. Oi ei, vauhtia on liikaa. Aha, sori. Vauhti ihan vauhdikas. Sairaan nopea. Ei, mikä homma. Kehrää jo. No niin, jes. No niin, tuli. Kiitos avusta. Ei tarvitse mennä työtarvallisesta vaatimuksesta nuo vaatteet. Olemme kuningashuoneen kirjan puolessa välissä. On kuningatareita. Mennään takaisin auttamaan Anneliisea linnan kauniiksi koristelemisessa. Ei mennä, sori. Sori, Anneli. Tässä tulee ilmenee matkalla pieni este. No niin. Kuningatar huolehtii eksyneistä eläimiä. No niin, eli vartijan kissa on eksynyt jonnekin ja... Sehän on kaivoksessa. Sehän on kaivoksessa. Tämäkin täytyy tietää ennestään. Tätä on harjoiteltu. Mä muistan, kun mä ekaa kertaa vedin tää runia, niin mulla meni ihan hirveän pitkään löytää se kissa. Ei niinku mitään hajua. Ei yhtään niinku mitään hajua, missä se voi olla. Oikeesti heti sitä varmaan kuin varti. Joo, tähän piti siellä kysellä niitä ihmisiltä, niin, missä ne on nähnyt sitä. Mutta eihän minä tietenkään keltään kysellä mitään. Itte pitää. Tää. Eli nyt täältä... Kisu tänne päin. Kisu. Sieltähän se löytyy. Hyvin tehty. Seuraa seuraavaan. Let's go. Seuraa minun. Vartijalle ja sitten. Seuraa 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 minua. Eikä parasta viisi. Tässä saa niinku hyviä tämmösiä remiksejä vedettyä. Seuraa minua. Mutta me ei voi antaa sitä sille, se on ihan likainen se kissa, se pitää kyllä valittaa siitä. Niin se on silleen, että onpas likainen. Voitko pestä sen? Just etin sulle sun hukassa olevan kissanpennun. Huoneessa on no niin, mitäkään tää haluaa? Voit hoitaa kissanpennun tuoksen. Ui jes! Ekalo oikein. Harja, tai kampa napsauttamalla sitä. Pidä sitten hiiren halua. Painike painettuna ja siirrä turkinhoitoväline kissanpennun no niin. kohdalle. Kissanpennuista on yes! kalipa yes! olipa nopea! Nyt. Olipa nopea! Ihan mahtavaa. Seuraa minua. Seuraa minua. Niinku ärsyttävintä, kun tuo oikeesti todellakin randomilla noin ihme hommelit, niin... Tässä kissasi. Noin. Voi teidän majesteettinne suurkiitokset. Kissanpentuni on taas turvassa. Yes. Vartija tuli tosi iloiseksi saatuaan kissanpentunsa takaisin. Ihana vartioiminen ei enää ole yksinäistä. Mahtaa, kun Preminsa tarvita kissaa. Preminsellä on mun mielestä se ihme koira. Se on se villakoira, se biologirustia. Eli nyt mennään metsäpuutarhaan. Mihin se kissa oli hävinnyt nyt tosta, kun se vartija tuli seisomaan? Ei paljon kissaa. Ei paljon kissat soittaa. Voit istuttaa kukan napsaus. Siemeniä on nyt kasteltava, jotta ne kasvavat. Taas tehdään vähän tylsästi, että sitten kun me ollaan pelattu tää, niin me näytetään teille kaikki ihanat kukkaset, mitä täällä voi kerätä. Täällä on aika paljon kaikkea hauskaa, mitä täällä voi nähdä.
Voit poimia kukan napsauttamalla saksia. Poimi upeaa. Mulla on vähän tämmöisen steroidikasvaa. Mulla vähän jo kasvaa tälleen. Meillä on kaikki. Ja sitten meidän pitää mennä tekemään vielä värilasiikkuna. Tosiaan tässä oli aiemmin ideana, että oltaisiin voitu tehdä aiemmin jo niin värilasiikkuna valmiiksi. Se tulee tänne inventoriin, mikä tuossa niin on. Mutta sitä ei pysty noukkimaan siellä. Sitä ei voi laittaa, niin sitä ei voi käyttää tehtävien sisällä. Kovasti yritin, niin ei toiminut. Oli vähän pettymys. Ei voi mitään. Tosiaan nytkin näkee, että nämä menee jo vähän vaikeammiksi nämä kiviet tässä. Onko sä muuten testannut, mitä tapahtuu, jos menee tonne väärälle kivelle? Oon testannut. Me voidaan näyttää se myöhemmin. Se on vaan silleen, aika valittaa siitä. On vaan silleen, myö, tuo ei ole oikea välinen kivi. Ja se ei huku sinne. Ei, hyppää veteen parvi. Tietenkin niin siihen ei edes spavnaa vaan uutta kiveä. No niin, onpa taas hieno. Yes. Mennään takaisin kyllä. Tuossa on tosiaan tommosia erilaisia lasitekstuureja ja värejä voi sekoitella vaikka mitä sinne. Vie kukat ja värilasi suihkulähteeseen napsauttamalla niitä nauhassa. Ja aseta ne paikalleen napsauttamalla tyhjää. Joo, no oikeesti, mä en oo kovin hyvä itse asiassa näissä värihommissa. Tuossa on tosi tärkeä, että Barbie seisoo tarpeeksi kaukana tuosta suihkulähteestä, että sä voit istuttaa ne kaikki kukat tuohon. Jep, mitenköhän tää menee? Sopiva. Olemme melkein perillä. Yeah. Ja nyt laittaa näin, että se alkaa valuun toi vesituun. Vau! Wow. Suihkulähde on hieno. Ihana. Nyt katsotaan kääröä uudelleen. No niin, katsotaanpa. Kuningatar auttaa ruokkimaan valtakuntansa. No niin, eli taas aineista on kiittämättömiä ja nirsoja. Ja ne ei halua kakkuja. Niitä pitää tietää, että keille kirjan ohjeen mukaan. Tarjoat sitten niitä kakkuja. Hienoa! Nyt aineet on lisättävä sekoituskulhoon. Napsauta vaasa näkyviä aineita ja sekoituskulhoa. Onko ne niinku vaniljatankoja ne? No joku kaneli tai vanilja. Kakusta tulee herkullinen. Olet se kattanut koristel. Onpa kaunis kakku. Onpa kaunis kakku. Tutustutaan valtakunnan eli asukkaisiin tarjolla. Vihreän aine oikealla mun muistinpanossa lukee, eli tänne todennäköisesti pitää mennä. Joo, täällä on tää. Se haluu kakku. Otahan kakkua. Haluatko maistaa herkullista kakkuani? Näyttääpä herkulliselta. Ja kiitos, minä. Lady Erika. Yes. Se otti kakun. Sitten mennään Sepän luo. Muistiin palata vähän kyseenalaan täällä. Ihan next level. Muistiinpanot. Tuonainen ei halunnut kakkua, koska se on just syönyt lounasta. En voi todistaa sitä mitenkään. Hei, vetäkää isot oikeaan laitaan, niin saatte vähän. No mutta kiitos! Tämä kyllä maistuu raskaan työn jälkeen. Raskaan työn raate. Hyvä pointti. Töjuhko. Panot tirske. Mikä sitten? Seppää ei mennä vielä. Me mennään nyt, ei kun puu ei ole luokse, me mennään kaivokselle. Onpa tuo oikeesti ihan kivan näköinen toi suihkulähennettä. Pieviä kukkasia. Eli nyt mennään kaivokseen. Siellä kaivoksessa haluaa kans. Siis tää niinku kaivos ei oo ihan kunnon kakkuystävä, kun mä viian se kaksi kakkua tän koko pelin aikana. Mä voisin ottaa kahvia. Haluatko maistaa herkullista kakkuani? Yes, please. Kato, tossakin olette se vaan seisoskelee tossa kaivoksen pihalla, vaikka niin töitä pitäis tehdä. Tää menisit vaikka töihin. Ota, kelle sitä piti mennä? Sitten mennään. Vartijan luokse. Mennäänkö me puuäijän luo viimeisenä? Puuäijän luokse mennään viimeisenä, koska se puuäijän luona on sitten se seuraava tehtävä. Tietääkseni. Mä en muista, mikä tehtävä se on. Se, missä pitää tehdä sille omenakauppialle se. Piiri, on just se. Hyvä. Kiitos kakusta teidän majesteetti. Muisti. On just se tehtävä. Tosiaan täällä myös, kun mennään tätä toiselta puolelta, niin täällä on kans tommonen ihme mutainen hommeli, jossa pitää tehdä noita pitkospuuhommia. Ja ne on aika hitaita, niin näitä pitää välttää. Voit tehdä pitkospuut napsauttamalla puuta. No, tää on aika tympeä osa tässä pelissä nämä pitkospuut. Nämä puut eivät taida sopia yhteen. No, mene. Oi. Hieno juttu. Nyt voimme kulkea siitä. Menepäs. Aika näppärästi kuitenkin. Aika korkeat korot tulla kuitenkin tossa. Niin, mäkin, että niinku vähän hasarin näköistä. Polusta tuli hieno. Kuin Iina vappuaattona. Otahan kuule kakkua. Haluatko maistaa herkullista kakkuani?
Nam nam. Nice. Tämä maistuu raskaan työn. Nam nam. Nice cakes. Nice of the nice. Ansaitsevat palkkion ahkeroinnista. Tarjoillaan näitä kruunajaisissa. Tarjoillaan näitä kruunajaisissa. Yes. Eerika leipoo itse. No niin. Mä tarvin kuule viirin. Hei Eerika. Tulitte varmaan tekemään kehyksen viiriä varten. Sähän mä kyllä. Napsauttakaa sahaa, niin sahatkaa puuta napsauttamalla, pitämällä osoitinta sahan kohdalla ja siirtämällä sitä edes takaisin. Oi, olipa nopea. Sairaan nopea. Kehittyy. Annakko sä viirin? Hedelmäkauppias varmaan odottaa teitä kylässä. Ah niin, varmaan odottaa, jos saanut viirin, niin mä pääsen lähtemään. Tää. Täällä on tosiaan ruusia, niitä voi kyllä kerätä, mutta mä en tiedä, onko niitä itse asiassa pelin jälkeen enää kerättävinä. Kannattaa varmaan yrittää toisen. Upeaa. Nyt pääsee. Oli aika nopea. Nyt oli kyllä oikeesti sairaan nopea. Varmaan voisikin ehkä optimoida jollain tavalla. En vaan ole jotenkin tajunnut katsoa niistä parasta reittiä. Mutta siis noissa on silleen, että ne niinku jähmettyy paikoilleen silloin, kun ne on oikeassa paikassa. Mm. Että niitä ei niinku ihan turhan paljon voi... Tässä kangasmyymässä tehdään hienoja lippuja kuningaskuntaa varten. Kopioi lippukuva lisäämällä muodot. Niin saisikin, mutta nyt ei ole aikaa. Napsauttamalla narulla riippuvia muotoja ja vastaavaa nyt muotoa kankaan. Nyt on pelattavaa. Kun haluat aloittaa kankaan, voimme lisätä väriä. Joo. Nyt voimme lisätä... Kiva. Viedään nyt tekemämme viiri kekemmässä hedelmäkauppialle. Hän ilahtuu varmasti. Tähän peli saa menemään oikeasti varmaan 5 tuntia, jos haluais, mutta... Se voi hämmentää, että miten se tekee niinku viirin kankaasta ja sitten se sen niinku... Tai miksei se tee silleen värikkäästä kankaasta hienoa kerralla? Hienoa! Kehys on nyt valmis! Niinku... Mutta hetkinen! Niin, no joo, no. Viiri puuttuu! No joo, autathan niin minua. Kaikki tarvitsee niin puuttuu! Tästä se... Mulla tulee tästä vähän mieleen se kuuemoji, mikä on niinku... Ihmiset tulevat pitkiäkin matkoja niin päästä ostamaan heidän. Tai se aurinkoemoji. Sillä se on enemmän. Oh. Tommonen... Viiri näyttää hienolta hedelmäkauppiaan kärryissä. Kaikki näkevät sen jo kaukaa. Käydään katsomassa, selviytyykö Anneliis koristelemisesta yhtä hyvin kuin me. Voi Anneliis rauko. Noi, hienosti. Kuningatar tuntee valtakuntansa. Lähdetään etsimään... Tämä on taas samanlainen tehtävä kuin se ihan niitä ekoja tehtäviä. Eli tässä tosiaan sama äijä tietää kyllä, kirjan. Tietysti, teidän majesteettinne. Haluatte keltaisen kirjan? Taas keltainen kirja. Niin kuin aina väliin, mulla oli viimeksi, oli... Tää toi se äijä sanoo muuten, että jos on violetti kirja, niin se on sinipunainen kirja. Ja mä vähän häiritsin se. Kirja on sinipunainen ja oli tässä okay. Sinipuna on ehkä enemmän semmonen purppurainen. Näinkin, että... Semmoinen... Tai se on ehkä raidallinen. Lady Erika, minulla on vielä paljon avaimia, mutta en tiedä, mitä tarvitsette. Kukki. Ottakaa avain napsauttamalla sitä. No, annapa sieltä avain poika. Miksi sillä on noin paljon avaimia, jos ei tiedä, mihin ne on? No tää se olisi. Ota nyt avain nauhasta ja avaa kirjan. Löysimme kirjaston värilasi-ikkunaan tarvittavat värit. Eli nyt meidän pitää mennä tekemään vielä värilasi-ikkuna. Ja nyt se pitää... Mitä? Nyt se pitää tähän väriin. Ei vielä. Ei vielä. Tää on hauskinta, että sitä ei tarvitse tehdä värillisenä vieläkään. Me vaan pitää kerätä noin pallot tuolta metästä. Eli noita palloja, mitä tässä näkyy, niin niitä löytyy täällä. Tuolla oli yksi. Täällä on. Eikö täällä täällä on vielä yksi. Eikö me mennä sinne sulle? Jep. Ja sitten me mennään tänne. Totta. Kyllä minä näen Barbie-pelit kuule tuossa. Nyt me mennään tänne. Meidän on löydetty... Nyt alkaa olla haastavaa niinku... Ei ihan heti näkään, että mihin pitää mennä. Jekku. Miettikää joku värisokea lapsi. Vähän sitten ihan hirveetä pelata tällaista. Hienoa. Mutta tosiaan hauskinta, että tämä sanoo, että värilasi-ikkunaan laitettavat värit, niin tähän, että tämä värilasi-ikkuna ei siltikään tarvitse vielä niinku pari. Voimme lisätä näitä laattoja ja tehdä siitä jotain näin aivan erikoista. Tämä oli hyvä vinkki. Kyllä, kiitos. Erinomaista. Oi että, kato miten nopea. Ai että! Oh! Let's go! Jee! Se oli siinä. Ja tämä piti viimeisin kirjastoon. Joo. Ihan sairaan. Tuolla on tosi paljon tosiaan paikkoja noille värilasi-ikkunoille. On. Tässä. Niitä voi laittaa vaikka mihin. Onpa hienoa, ihan raukan näköinen. Valtakunnallamme on hurjan värikäs historia. Nyt se jää vaan puhumaan. Kruunajaisiin on kuitenkin vain vähän aikaa, eikä premise saa voittaa. Kuningatar varmistaa, että kaikista lemmikeistä huolehditaan. Okei, kissa. Eli kissan kanssa pitää mennä taas tänne pelleilemään.
Tää kissa ei tällä kertaa tarvinnut hakea mistään, se kissa vaan täällä valmiin. Huoneessa on kaikki mitä... Voit hoitaa kissanpennun turkkia. Oi juma! Oi juma! Tai kampa napsauttamalla sitä. Ei sitten. Pidä sitten hiirenpainikin painettuna ja siirrä turkinhoitoväline kissanpennun kohdalle. Ei. Kissanpennuista on kiva jahdata. Kiva. Olipa hauskaa. Let's go. Olipa nopea. Ohjaa kissanpentu metsä. Seuraa minua. Elikkä vähän heittän tää sille puuäijälle siellä jokaisella metässä saha. Tai no, ei saha vaan me pitää aina auttaa sille. Öitä täytyy ottaa sitä omaa lommaa. Oli hauskaa. Tää se olisi. Voit tehdä pitkospuut napsauttamalla puuta. Nämä puut eivät taida sopia yhteen. Olepa sinä hiiliä. Puut eivät taida sopia yhteen. Hieno juttu. Nyt voimme kulkea siitä. Kissa ei vielä seuraa, mitä meidän pitää ekaan mennä tänne toiselle puolelle. Sitten meidän pitää painaa laulupainiketta, niin toi kissa lähtee sitten seuraamaan. Kivittääkö se niitä silleen? Joo, se kipittää. Toi kissa on itseasiassa nopeampi mun mielestä kuin tää Barbi. No olisit sinä kiireessä, jos sinulla on korkokengät. Kattokaa, miten toi loikkii. Se on sairaan ketterä. Meni toi ihan sinne keskellä. Pikku slide. Noin. Let's go. Ai että no niin, otappa siitä kisu. Ole hyvä. Ole hyvä. Tässä kissanpentu sinulle. Many thanks. Voi miten söpö kissanpentu. Nyt en ole koskaan yksin. Ihana. Jos sekin voisi auttaa sua sinne sahaamisessa välillä. Näyttävät niin kissa auttaa sen sahaamisessa. Kuningatar esittelee kuninkaallisia värejä ylpeänä. Eli nyt mennään tekemään taas lippu. Ja Royal Designs. Voit tehdä pitkospuut napsauttamalla puuta. Oi, nätisti meni. Se meni nätisti. Ihan täydellä. Oli hyvä. Nyt oli kyllä satisfaction. Ai että, ettien että. Ihanaa. Oli kyllä ihanaa. Ai että. Polusta tuli hieno. Vaikka mä muistan oikeesti ulkoa, mitä tää Barbi sanoi. Kopioi lipun kuva lisäämällä muodot. Hui että, mikä kampaa. Kuvio tää on. Onpa nätti. Ei. Nyt on kyllä HC-kuvia. Kun haluat aloittaa kaunista, lisätäänpä kauniita Eikä lisää. Meillä on nyt 4 lippua. Eli mulla lukee täällä, että metsä, leipomo, kaivos. Joo, se on järkevämpi mennä tätä kautta, koska me päästään tuota pitkospuita suoraan. Ratkaisen lipputangon arvoitus kääntämällä pyöriä. No niin, sen jälkeen nosta lippu. Ei vitsi, se ei ollut oikein. Sopivat täydet. Hyvä, nekin sopivat. Olemme melkein perillä. Ratkaisimme arvoituksen. Toi Eena. Aseta toi ei aio laittaa tota ennen kuin tuo puhuu. Ja napsauta sillä tankoa. No kuultiin ratkaisimme arvoituksen. No me tiedetään mitä. Se sanoo se aina kahdesti. Se sanoo se aina kahdesti. Napsauta sillä tankoa. Kyllä. Onpa kaunis lippu. On, hieno. Me päästään tätä kautta sitten näppärästi toiseen. Ja sitten meillä pitää mennä leipomolle. Olikohan meidän aikaan tällä hetkellä? Osaako Jenna kertoa meille? Kauan me ollaan pelattu? 35 minuuttia vähän reilu. Ai että. Ai että, tässähän vielä. Tässähän vielä ennätys tulossa, pojat. Ratkaise lipputangon arvoitus kääntämällä sopivat tä... Hyvä. Olemme melkein perillä. Yes. Oi. Meni hyvin. Ratkaisimme arvoituksen. Tännekin voi laittaa tommosen värilasin. Aseta lippu paikoilleen ottamalla sen nauhasta ja napsauta sillä tankoa. Jo 2 lippua ripustettu. Enää 2 jäljellä. Sen kaivokseen. Kaivokseen. Mä en kyllä tiedä. No siis... Äärimmäisen hyvä kommentti sieltä takaa. Kaivoksen jälkeen piti mennä mihin? Mitä mulla lukee siellä? Se on linnaan. Aa, joo. Tänne voi muuten laittaa kans viiri, jos haluaa. Se on tämmönen... Joo, kiitos. Ratkaise lipputangon arvoitus kääntämällä pyöriä. Sen jälkeen nosta lippu. Ei, farssi. Farssi ja farssi. Joo. Mene huono. Hyvä, nekin sopivat. Yes. Ratkaisimme arvoituksen. Aseta lippu paikoilleen ottamalla sen nauhasta ja napsauta sillä tankoa. Voisitko puhumisen, niin mä voin laittaa sen lippu. Turva kiinni, nainen. Ei! Taas se sanoo uudelleen. Aseta lippu paikoilleen ottamalla sen nauhasta ja napsauta sillä tankoa. Noin, nyt kiitos. Nyt kuninkaalliset liput liehuvat. Enää 1 jännä. Hyvä, kun mä käyn vaan, tuo kaivos, missä mä oon katsoa, tässä me käyn vaan puhumassa yksin tohon ja käyn heittää lippuja ja lähdetään pois.
yllättävän paljon se paistattelee tuossa päivää. Niin, kuin, niin mäkin, että menisin vaikka töihin. Tässä yhdessä kohdassa näkee aina, kun se tekee töitä. Eikä taas. Tämä on aika mun heikoin kohta tässä pelissä. Olemme melkein perillä. Tämä ja se ne omenoiden kerääminen on niinku parsin. No, mutta se omenan kerääminen on muutenkin. Niin. Tämä on kyllä ihan uskomaton. Jes! Katsotaanpa seuraava. Kuninkaallisia lippuja liehuu kaikkialla. Vartija. Katsotaan kääröstä tietoja kuningashuoneen kirjasta. Kuningatar tuo valtakunta. Okei. Tämä on muuten tosi vaikea tehtävä, jos ei tiedä, että miten niihin pitää mennä. Näkyviä nuotteja. Eka meidän pitää käydä hakemassa. Eka pitää käydä hakemassa kolme kukkaa. Istuttaa kukan napsauttamalla alhaalla näkyvää kukan siemenkoria. Siemeniä on nyt kasteltava, jossa ne kasvavat. Nepä kasvavat. Tämä heilutteleminen auta yhtään mitään, se vaan lievittää stressiä. Voit poimia kukan napsauttamalla saksia, poimimalla kukan, upiaa. Nyt voimme ottaa kukat mukaamme. On. Meillä on kaikki. Jes, kiitos kovasti. Minä pidän kirjaa laulajista eli tekemällä merkintöjä, vartija, kun katson ruudun yläosassa näkyviä nuotteja. Eli nyt meidän pitää mennä etsimään laulajia. Ja se toimii näin, että meidän pitää laulaa niille. Ja vartija oli sininen, punainen, violetti, sininen. Laulan ne käyttämällä laulamispainikkeen näppäimiä. Eli sininen. Joo. Sininen. Punainen. Violetti. Eli tosiaan tässä sitten, jos sä menet väärälle henkilölle laulamaan, niin ne laulaa ihan hirveällä tavalla. Ne aina huutaa tai kiljuu siihen. Se ei ole yhtään kauniin kuulosta. Haluatko laulaa kaupungin konsertissa? Olisi suuri kunnia laulaa teille, teidän majesteettinne. Lähden heti kylään. Voiko se lähteä tästä? Ja sitten kun me mennään, niin se on kadonnut kokonaan. Ja siis silloin aiemmin se sanoi, että se ei voi mennä pesemään sitä kissaa, kun se on vartioimassa. Mm. Niin, se oli sille, että ei pääs. Täällä on tosiaan tää leipuri. Katso ruudun yläosassa näkyviä nuotteja. Se on rukkimun ja se on käyttämällä laulamispainikkeen näppäimiä. Punainen. Vihreä. Punainen. La, la. No niin, jes. Ja tosiaan tässä ei niinku kerrota, että mikä, kuka laulaa mitäkin näistä, että sun pitää niinku tietää kaikki ennestään. Tätä pitää reenata. Töimaa. Haluatko laulaa kaupungin konsertissa? Laulan toki mielelläni konsertissa, Lady Erika. Lähden heti suihkulähteelle. Jes, sekin lähtee suihkulähteelle. Ja nyt me mennään vielä, kaikista vaikea ehkä löytää tää viimeinen. Se on siellä niinku omenankeruupaikassa. Ja se ei ikinä oo siellä. Siis se on se avaintyyppi, joka antaa meille aina ne avaimet. Niin se on niinku siellä. Eikä se niinku, se on ihan uskomaton paikka. Miksi se menee sinne? Mitä se tekee siellä? Voi pitkospuut napsauttamalla puuta. Elää kaadu. Kuuluu vaan tuonne ääni tästä. Onko VR-tahti? No kyllähän meillä tässä on tulossa ihan selvästikin. On kyllä. Ja ollaan saatu lisää lahjoituksia. Doomsday laittoi 17 euroa. Katson joka vuosi vauhtijuoksua ja lahjoitan aina Barbie, prinsessa ja kereiläiset pelin aikana. Näköjään täytyy vielä ensi ja sitä seuraavan niin kauan kuin vauhtijuoksen järjestäjä pitää näköjään tätä peliä pelata. Aina parempi aika vain. Sitten Lane Lane, miten lausutaan, on lahjoittaa 10 euroa. Hauska nähdä, että vapun jälkeenkin on elämä ja vielä näin hyvällä asialla. Sitten on Seives, anteeksi, en välttämättä osaa lausua, 10 euroa, hyvä tapahtuma, hyvä kohde, ei voi muuta sanoa kuin hattua nostaa niin sanotusti. Ja sitten on vielä 10 euroa Partane, ei ole mitään viestiä. Kiitos kaikille. Kiitos paljon. Olisiko tästä joka vuotinen perinne, että aina... Mutta meidän sitten barppeleen riittää, olisiko se joutsenlampi niin seuraavana? Joo, ehdottomasti. Sitten nämä alkaa laulamaan meille, kuunnellaan ihanan lailla. Nyt älä kaadu. Älä kaadu. Nyt ne pahaa. Tätä ei sitten voi skipata. Miksi me skipattais tää? No siis joo. Ihania laulajia. Onpa noilla laulajilla kauniit äänet. Jos saisimme heidät laulamaan kruunajaisissa, kaunis musiikki kuuluisi kaikkialla. Ihanaa. Sitten ollaankin jo kuulossa viimeisessä. Oikeesti, onko tää jo viimeinen tehtävä? 17. En jaksa uskoa, että... Ui, karkuu äkkiä. Voi ei! Kun
olimme koristelemassa, huomasin kruunun puuttuvan. Mutta löysin tämän kruunun kankaanpalan. Annetaanpa tämä kankaan. Meillä on kun johtolanka. Kruunu puuttuu ja johtolanka on. Kukakohan sen voi tiedä? Tuollainen violetti kangas, niin... Ja tuolla oli aiemminhan... Epäilykseni herää. Tämähän se olisi. Käydäänpä ihan kattelemaan. Mä pitää viestätä kankuriäijälle. Tai siis mujalle. Käydäänpä vähän. Töihin. Sekin on... Sekin vaan seisoo päivät pitkät tuossa. Tekis vaikka töitä. Kyllä. Eerikan pitää vaan raata tällä jokaisen hommia tekemässä. Näin hänet aivan äsken. Hän oli mutaisessa paikassa lähellä hedelmätarhaa. Tosiaan, mutaisessa paikassa lähellä hedelmätarha, niin tuonne toiselle puolelle ei pääse. Siellä on lampaita eessä. Yritin sitä kerran ja siellä on tosiaan lampaita ja niitä lampaita ei saa siirrettyä, sun pitää mennä tätä toista kautta. Muutahan se olisi liian helppoa. Napsauttamalla puuta. Miten tää? Oi, oi, oi. Ne sopii. Upeaa. Nyt pääsemme kulkemaan. Kipi, kipi, kipi siitä vaan. Ja tosiaan nyt tässä pitää muistaa, että sieltä tosiaan puuttuu yksi tukki, niin me voidaan tässä samalla kevään hakea se tältä puuäijältä, joka seisoo tässä. Niin säästetään vähän aikaa. Huomasin, että mudasta puuttuu yksi tukki. Tässä. Olen kaatanut uuden. Yes. Joo, pitäis kyllä jotain out of bounds strategioita tähänkin löytyä. Mutta kato, tämän takia tuolta ei pääse, koska se on muuten liian helppoa hakea tuo pahuksen työkalupakki tuolla. Nämä puut eivät taida sopia yhteen. Kyllähän sopii. Tärjestelmä. Kannattaa varmaan yrit upeaa. Noin. Nyt pääsemme kulkemaan. Hyvinhän me vedetään. Tässä oikeasti on aika world record -tahti. Kyllähän tästä vedä. No niin. Katsopa näitä. Ja tosiaan, sitten tässä oli vielä semmonen, että siellä työkalu, mikä se mesta, missä on se äijä, joka niitä kaivoshommia tekee, eli kaivos. Hedelmäkauppian veli. Kyllä, eli hedelmäkauppian veli. Niin siellä edessä on lampaita, mutta täällä on semmonen, että me voi hakea tältä naiselta herkkuja niille lampaille, että ne lampat lähtee pois. Mutta aiemmin yritin hakea näitä samoja herkkuja, niin se ei anna näitä herkkuja ennen kuin sä oot hakenut noi työkalut, joten ei toiminut. Kaikkea on yritetty. Ja nyt annetaanpa vähän epäterveistä, mutta antaa ehkä lampaille tämmösiä leivoksia. Katsotaan, toimivatko nämä? Selvä, kokeillaan. Kuitenkin sä äijä vaan itse syönyt keksitä vaan silleen. Itse ainakin syönyt, mutta se vastaa sitä tilannetta. Näytti oikeesti aika hyvältä toi leivos, ei sen puolen töisin. Eli tosiaan meidän nyt pitää heittää näitä kaivosmiehelle, koska se Reminzer... Tai no, hups, nyt oli kyllä spoiler! Oi, että! Nyt oli paha! Nyt oli spoileri! Nyt oli paha! Out! Kävä heittää nää tälle. Tiesin, että Preminger oli ottanut työkaluni. Mitä täällä on? Aivan kuin hän olisi puuhaillut jotain. Hauskinta, että tuo ei niinku näytä tosias yhtään mitään ja se vaan hakkaa tosiaan. Olipa yllätys. Tämä avain näyttää... Eli tuo avain on siis sinne leipomon lähelle oleva ove. Hyvä, tämä avain, niin kuin, se vaan katsoo sitä seinää vaan, että joo, vois hakata tuosta, näyttää aivan ok. Kyllähän ammattimies tietää. Ammattiäijä. Let's go. Turhaa olemme. Nyt ollaan ihan loppumetreillä. Nyt ollaan ihan loppumetreillä. Joo, katsotaan tää loppukatsiini, niin se on vielä siihen peliin kuuluu. Katsotaan, mitä portin takana on. Eli nyt on loppukatsiinia. Ai että. Teidän korkeutenne, olette todella ansainnut kuningattaren kruunun. Tule, Preminger. Olen oppinut yhden asian. Valtakunta on yhtä hyvä kuin sen asukkaat. Tämähän äijä karkotettiin tuolta sen leffan päätteeksi. Niin karkotettiinkin. Miten se niinku edelleen pöö. Joo. Ihana laki. Kato nyt ne kaikki. Ja aika! Kiitos, että teet kruunajaisista hienon juhlan. Sehän on maailman ennätys! Maailman ennätys! Nyt on kova! Nyt on kova! Aivan mahtavaa, huikea olo. Nyt on hyvä olo. Korotaan mikki kärsii tosi paljon. Maailman ennätys!
Ihanat katsoja. Tuosta tuota, ensimmäisestä vauhtijuoksu maailman ennätyksestä. Oh my god! Sä olet kova! Kova, kova, kova. Ihana. Oi ettie, että. Oi jumma! Nyt miettii, että sä vedit eilen tämän 5-6. Ja nyt te niinku 4-6. Jeh, siis ihan sairaan kova. Että kyllä niinku... Tätä on harjoiteltu. Tää on kova. Noniin. Äijä on niin ansainnettel. Ehdottomasti siis ajateltiin itse, että submitataan tää kyllä speedrun.com. Että varsinkin sinne pitää olla mun mielestä niinku joku niinku runi, se runi tää video. Ja niin tässähän se näppärästi tulleekin samalla. Että se on ihan sama sitten vaan speedrun.comiin laittaa. Mennäänkö tekemään höhää kakkaa tänne? Mennään. Haluatko sä tehdä höhää kakkaa? Mä haluan tehdä höhää kakkaa. Lisäksi olemme saaneet lahjoituksen 10 euroa Jaakkimo. Barbie, prinsessa ja kerjäläistyttö sulahti raavaan miehen sydämen. Pakko oli lahjoittaa vieläpä hyvään tarkoitukseen. Kiitos kovasti. Kiitos lahjoituksesta. Paikkoja, niin sä voit tehdä vähän asioita. Höhää hommaa. Tässä on vielä aikaa jonkin verran. Tämä meni paljon nopeampaa, mitä me... Meillä on tässä niinku 45 minuuttia aikaa tehdä kehittävää tekemistä. Kerrottaisi vielä, että tämä on uudelleen tämä peli. Tää. Joo, me tehdään nyt niitä kakkuja ja... Tosiaan nyt aletaan tekemään kakkuja ja koristella kaikkia hauskaa. Meipä siitä. Veronainen. Hei, käydään tekemään viiri ja käydään tekemään lasiikkuna. Mikä tehdään eka? Ja kakku. Hui. Tehdäänkö eka se lasiikkuna? Tehdään lasiikkuna eka. Holla. Meidän on löydettävä... Nyt menee kans aika vaikeaksi. Siinä on niinku kolme väriä. Tää on jo aika HC. HC on hinne. Minun vanhat silmäni ei tähän. Ihan ylivoimassa tuolla. Huppaa kohta. Nyt meni. Nyt tässä näkee kumpi on pelannut tää peliä. No oot säkin pelannut. Kyllä. Tässä näkee kumpi on harjoitellut tätä. Hyvin tehty. Ja tosiaan seuraava peli alkaa sitten 25-12 Mai Summerkaar ja Sandalf tulee sitä pelaamaan. Hei, meidän pitää yrittää muuten sitä tippumista tuolla, toivotaankin, että tiputaan ensi kerralla sinne veteen tai hypätään väärin. Mehän tiputaan. Mutta jääkää ihmisen vielä seuraamaan tätä Barbie ja mitä kaiken näköistä tässä voi vielä tehdä. Tehdäänkin me tohon semmonen. Uffista. Mikä tuo on? Okei, se siinä on tulppaa ne. Aa, se ei kyllä yhtään näytä kukaan. Tissit. Rääkistä. Ja me muuten arvioitiin se estimaatti, että se olisi 1,5 tuntia. Koska mun eka runi kesti sen verran. Niin. Mun eka runi kesti sen verran ja sitten kun on vähän reenattu. Ois voinut mennä vähän. Eka kertaa eilen itse saatiin alle tuntiin täällä, tai niin saatiin runi alle tuntiin, niin tässä on ollut vähän kaikenlaista hässäkkää tässä parin viikon sisään, niin viikko hässäköitä. No mutta tää on nyt tämmönen rentouttava. Niinku kuunnelkaa tätä musiikkia tässä ja niinku auttikaa. Laita tuo pylly. Pylly. Siis tää oli oikeesti mun lempipeli pienenä. Niinku ihan siis mä oon pelannut tää pienenä ihan hirveesti. Siis tätä niinku... Tuli siis ekan kerran kun... Mutta me katsotaan näytetään ekaa, että mitä tässä pelissä pitää tehdä. Joo, mutta... Kun ikkuna on valmis, lisää värillistä lasia napsauttamalla valintamerkkipainike. Kun pohja on valmis, voit lisätä värillistä lasia. Tässä on kato tämmösiä eri tekstuureja. Sitten tästä valitaan vaikka tämmönen niinku vaaleanpunainen ja lisätäänkö siihen vaikka... Laitetaan vaikka joku... Ei, laitetaan joku semmoinen, mikä erottuu siitä hyvin. Vaikka sini. Että... Eilähän mulla kaatui silloin runin aikana kerran jo se peli, että nyt oli vähän pelkoa, että kaatuuko uudelleen. Ei onneksi kaatunut.
Nytkö meni moti ihan oikeesti? Eikä. Lähden leikkiin mukaan. Kato miten hirveen. Joulu! Joulu, joulu! Jos laittaa niinku vaaleanpunaiseen vaaleanpunaiseen. Oi miten söpö. Söpö. Joo, tää peli on sen verran vanha, että en yhtään ihmettele, että se ei ehkä kestä ihan tämmösiä speedrun-asioita. Ja tosiaan, milloinkohan tää peli on julkaistu? Tää on 2004. Ihan super... 2004? Joo. Varmaan niinku... Ei oo ehkä ihan näin tehokkaalle koneellekaan tää tehty. Et... Ei vaan. Tää peli on liian vaativa. Niin, tää peli on liian vaativa. No, nyt on kyllä ihan laiskaa toiminta. Eli nyt kakku juttu oli. Mutta sun on pakko käydä laittaa sen jonnekin. Pääset toiselle puolelle napsauttamalla nuorta. Eiku niin joo, laita sinne, laita sinne. Mutta sä et voi tehdä mitään muuta ennen kuin sä oot laittanut ton pois. Täällä on. Kato, sä voit auttaa tää rukkimuijakin. Häh? Voit auttaa tää rukkimuijakin. Auta sitä. Villalangan kehrääminen on hauskaa, mutta käden on pysyttävä vakaana. Onnistun varmasti, kun harjoittelen ensin. Kehrää napsauttamalla pyörää ja pitämällä hiirtä painettuna. Kehrää villalankaa pyörittämällä alaspainettua hiirtä pyörän kohtalla. Pidä pyörän nopeus oikeana, muutoin villalanka sotkeutuu tai katkeaa. Nyt on kyllä hyvä tahti. Kyllä tätä on pienenä tehty. Kyllä tätä. Voi ei, vauhtia on liikaa. Liian vauhdikas. Oikea nopeus. Nice, kehu sua. Voi ei, vauhtia on liikaa. Älä nyt. Siis yllättävän nopeaa, se on liian helppo saa sitä aika nopeasti. Neiti Eerika, kehrä sitten hienosti. Kiitos alusta. Ihanaa. Aidon positiivista palautta. Jep. Niin sä oot menossa. Mielestäni täällä jossain on se. No siis se on siellä leipomaa. Uffista. Se jäljellä se on. Eka kerta kun mä pelasin tän silleen ennen tätä speedrunia, niin ei niinku, siis mulla meni ihan super pitkään tässä, niinku ei jotenkin yhtään muistanut, että mitä pitää tehdä. Siihen meni. Ai että miten kauniin. Oi, ei vauhtia liikaa. Tästä pitäisi saada vauhtioksen virallinen slogan. Kyllä siis tiedettiin, että tästä pelistä on niinku... Oi, että kato, tää on tosi hieno. Joku vaikee. Joo, tehdään kissakakku. Tää on kyllä ihan... Tuo kissa on tosi pelottavalta, mutta ei se haittaa. Tää voisi vielä jopa tehdä nopeammin sillä, että ei laita näitä punnuksia ollenkaan, vaan opettelee vaan tietyn klikkausmäärä. Ehkä ensi vauhtijuoksuun sitten. Napsauta vaan. Olisiko ensi vauhtijuoksuun silleen 40 minuuttia? Kova. Se voisi mennäkin. Kyllä se voisi mennäkin. Opettele. Ei ihan hirveästi niinku. No siis mulla niinku meillä kusaa se tai mulla kusaa se omenoiden kerääminen, että jos sitä alkaa kato reenaamaan, niin se voisi oikeasti olla tosi niinku vahdikas sen jälkeen. Sairaan nopea. Ja sitten mitäköhän muuta? No, kakut voisi opetella tekemään ihan ulkomuista. Ei sanota rusinoita tarvitse mihinkään laittaa. Mä katsoin, että missä mantelit, mutta... Olet sekoittanut aineet oikein. No niin, nyt oikeasti päästäänkin koristelemaan näitä kakkuja. Koristellaanpa kakku nyt kuorutuksella ja herkullisilla koristeilla. Laitanko me tämmöisellä niinku tämä? Laitetaan. Laita minkä värinen kissa tehdään? Tehdäänkö, onko Jennalla toiveita, minkä värinen kissa laitetaan? Punainen kisu. Punainen kisu. Tässä on vaan pinkkiä. Tää. No niin, let's go. Nyt on kyllä, oi että. Tää on kyllä oikeesti taidetta. Tää on tosi kiva sitten, kun tän niinku... Sitten kun ne on... Valitse väri napsauttamalla kuorrutuskulhoa. Voit kuorruttaa kakun pitämällä hiiren painikkeen painettuna. Hiirejä ja lasi-ikkunoita, kun ne näyttää sitten oikeesti just siltä, mitä sä oot ne tehnyt. Niin on. Että jos tää ei olisi tämmönen vauhtijuoksu, niin sitten
tää tehtäis tämmönen hienokin kakku siinä peliin aikana, mutta kun pitää mennä nopeasti. Koska eihän tässä oli... Voi kato sydämiä! Voi ei, ihanaa. Tehänkö tämmösiä? Laita silmät! Punaiset silmät, punaiset silmät! Oi kauhean! Hirveä! Joo, joo. Oi! Oi, hei! Laita rusetille korvaa. Semmonen rusetti. Ai, ettie, että. Ihanaa. Nyt katsotaan, mitä kaikkea muut täällä. Voisi olla toinenkin kukka. Mä tein tästä aina näille kaulapanne. Tee sille kaulapanta. Täälläkin kato. Mäkin muistaakseni joskus... I'm a charging my laser. Ihanaa. Nyt on. Enkä tuolla puudosattomialla tehkö vielä? Saanko mä tehdä sille yhden jutun? Ai niin, tuolla on tosta rösseleitä taas. Elä nyt, herra jestas! Noin. Ok. Ok. Ok sit. Puntti se! Nyt tein tässä äkkiä. Laita sen hirveesti perhoseen ja kukkia. Sensuroidaan se! No. Joo, eikä tämä kakku ollut tässä. Kakku näyttää herkulliselta. Kelle mä voin jo antaa se? Leipuri muija varmaan. Kenen me oikeesti voi antaa tätä kakkua? Haluakohan se kaivosmies antaa tätä kakkuista? Tai en mä tiedä, kyllä haluaks se vielä. Niin, saadaanko meitä laulamaan ennä? Voi vitsit! Saadaanko meitä Tekehän, saadaanko meitä rääkymään ennä? Pitäisikö käy pomppimassa tuolla ne kivet tässä välissä? Joo. Katso, mitä vitsiä, ne on... kivet ovat edelleen paikoillaan. Voi pilalla. Ihan pilalla. Mennään. Kamalaa. Entä jos me aloitan tää silleen alusta, että me aletaan koristella niitä myös niitä valtaistuinsaleja ja niitä. Niin joo. Tässähän on vielä aika. Haluankohan se kakkua? Huhhuh, kaivostyö on raskasta, mutta ainakin saan olla likainen. No huhhuh! Onpa kaunis päivä. Sääli, että joudun viettämään niin paljon aikaa kaivoksessa. No, aika pitkälti oot siinä paistellut tää päivää. Mitä? Aloitetaanpa alusta ja pitäisikö meidän niitä... Mä voin kato koristella niitä kaikkia juttuja. Ja me voin näyttää metsäpuutarhasta, miten niitä kukkia tulee erilaisia. Aloitetaanpa alusta. Voinko me aloittaa siitä? Haluatko varmasti poistua? Kyllä. Ihana komiksansa, ai että. Ai et. No nyt se. Jaa. Laita parppa tuolta. Eli me aloitetaan tää homma alusta. Eli me näytetään kato siinä. Ja miten koristellaan. Miten koristellaan kaikkea kiva. No niin. No pidetään tästä lähteä. Tässä ei ole minkäänlaista mahdollisuutta aloittaa uutta peliä, joka on vähän hassua, mutta... Ei kai, tässä on mitään. Tässä pellaamme saa vähän. Tervetuloa Eerikan kruunajaisiin. Kirjoita nimesi ruutuun ja napsauta pelaamispainiketta. Valitse nimesi luettelosta ja napsauta pelaamispainiketta. Noniin. Noniin, tää pitää... Kerranpa kerjäläistyttönen. Kerrättekö mä saa sitä rääkymistehtävää? Ei vaan. Se voi olla vähän ehkä liian... Niin se oli ihan lopussa. Niin olikin. Se olisi kyllä ihan loistava. Ne on kyllä ihan, ne laulaa ihan hirveesti. Ne oikeesti huutaa. Siinä joku pari on semmoista, jotka niinku kuuntelee, että, niinku, että ne saattais oikeesti osatakin laulaa sitä. Mut sitten ne alkaa vaan rääkyä siinä lopussa ja se on niinku kuulostaa tosi hasardilta ja...
Sitä laki tulee aina samassa kohdassa, mä niinku... Ja se vielä hämyy, että se on nimenomaan tämmöisessä kohdassa, missä ei Erika, tavallaan sitä... meidän on ensin opeteltava liikkumaan eri puolilla. Voit siirtyä käyttämällä sinistä nuoliosoitinta. Pidä hiiren painike painettuna ja yritä seurata minua. Sen prinsessan nimi on tietenkin niin Annelise, eikö se oo? Annelise. Ja tosiaan kaikille, jotka tästä pelistä nyt ihan innostu, upea. Niin, jos tää liittyy tosiaan elokuvaan, Barbie, prinsessa ja kerjäläistyttö. Kun napsautat, se elokuva on oikeesti tosi hyvä. Se on ihan käsittämättömän hyvä. Nyt siinä on niin nämä samat hahmot ja siinä on sitten kaikki... Tämä on tietenkin tehty tämä peli sen elokuvan jälkeen ja tämä on nyt niin kuin, siinä niin kuin, elokuvassa kerrotaan, miten tämä Anneliis ja tämä Erika on tavannut toisensa. Ja... Siinä on ihania lauluja. Ihania lauluja. Voit poimia kohteen käyttämällä kättä. Kuk, onnistuimme. Aseta kukat nyt maljakkoon. Napsauta kukkaa näytön yläosassa ja napsauta maljakkoa. ei ollut kivasti sanottu. Ei mulla muuta. Nuo ovat tosiaan tässä kukki. Sitten niinku, aina näissä väleissä me nyt skipaattiin kaikki ne kohdat, koska sairaan nopea. Mutta tässä voi niinku Anneliseä auttaa niinku koristelemaan tätä palatsia, että esim. Nämä kohdat, missä on tämä, vaikka tämä aula tässä, niin tässä voi vaihtaa noiden verhojen väriä ja seinien väriä ja lattian väriä ja kaiken näköisten pylväiden muotoja. Että tässä on aika paljon kaikkia koristelumahdollisuuksia. Että ehkä ei niinku paras peli vauhtijouksuu sinänsä, koska tässä missaa niin paljon. Mutta ei kai tässä. Sairaan nopee. Tietysti huolissani, sillä aika on jäljellä vain 3 päivää. Tässä jotenkin näy näin hyvin tässä näytöllä näitä kaikkia värejä. Tässäkin näkyy tosi nätisti tässä niinku isommalla näytöllä, että Annelisellä on kun on glitter-kaulustossa ja kaikkea. Valmistelen kyllä linnan kruunajaisia varten. Okei, se on hyvä. Kuningatar huolehtii kaikista linnan asukkaista. Sulje käärö X-painikkeella. Löydämme kissanpennun laulamaan. Hoidetaanpa se kissa nyt ihan kunnolla tällä kertaa. Mihin sä meidät? Painoita se on vähän liian äkkiä. Kisu tänne päin. Hyvin tehty. Löysimme ja tosiaan, näytäpä silleen, että se kissa jää jonnekin. Jonnekin lagaamaan, seuraa mutta meitä, kun se on aivan... seuraakohan se nyt? Nyt se seuraa. Mut jos sä kävelet tonne nyt ja menet sinne, niin se kisu jää tonne. Meepä sinne, niin se kisu jää tonne. Hups, unohdimme kissanpennun, kun naisen painiketta kissanpentu seuraa sinua. Ai että. Nyt se on spaavannut sitä kisaa. Seuraa. Kisa tulee sieltä. Siirry kissanpennun omaan paikkaan napsauttamalla ovea, jonka päällä on kissanpennun kuva. Tämä huone on tarkoitettu kissanpennuille. Huoneessa on kaikki, mitä tarvitset, kun ruokit kissanpentua, hoidat sen purkkia tai leikit sen. Mäkin ajattelin, että se on joku mustikkarokka tätä. Tiedätkö, mulla tulee mieleen, että kun rosolliin laitetaan sitä ihme kermavaahtoa jossain sitä punajuurta tai jotain. Koeta toista. Niin se näyttää myös siltä. Pienä hämmäiset. Onpa upea tuo. Hei, harjasta pitempään. Voi että hän näyttää. Ei, harjasta oikein. Klikkaa. Noi, katohan tykkää. Kun ihan hooseelta tämmönen tässä kuulokkeessa tämmönen kunnon bassoke. Mitä me ruokitaan? No, koitetaan haluatko se juusta? Voit ruokkia kissanpentua. Poimi kulho napsauttamalla sitä ja... Oi. Se nuolee tätä ruokaa vaan tolleen tosi randomisti. Ja tästä kuuluu tämmönen raksumisääni. Se on hauskaa, että mun mielestä tässä, jos sä syöt tuota ihmeen rahkahommaa, niin sitäkin kuuluu sinne raksumisääni. Vähän tämmöistä rapeaa rahkaa. Katsotaanpa luettelosta, mitä pitää vielä tehdä. No niin, ehkä se. Olipa pentu nälkäinen. Sehän söi. No niin, mitäköhän sä haluaa leikkiä? Tässä on aina pieni logi tässä. Yritä jotain toista leikkiä. Ei, se ei halua tanssia. Se on läpänäköinen, ehkä kannattaa tanssi. Kokeilla jotain muuta leikkiä. Kissanpennusta on hauskaa. Olipa hauskaa. Onnellisempi. Hyvin tehty. Napsauta nyt valintamerkkiä. Aika koiramainen, kun se tolleen vetää tota. Jep. Voi. Tää on niinku se oikeeta. Olemme jo hieman osoittaneet, että Bremminge on väärässä. Katsotaanpa kääröä. Kuningatar tuntee kuningaskuntansa. Eri puolilla kuningaskuntaa on erikoisia ruusuja. Poimi niitä
Meitä voi auttaa kaksi ihmistä. Hei, pitäisikö niitä ruusia kerätä nyt? Kirjan värin. Hei, siellä oli ruusu vielä. Aina kun keräämme kerätä kymmenen... Kerätä ruusia, niin näkee, mitä tässäkin tapahtuu. Siinä on ruusu. Siellä. Onpa ihana ruusu. Ruusu! Ruusu! Siellä on sitten punainen äijä tieti, että mitä tehdään. Siellä on ruusia kanssa. Oi, ja paljon ruusia. Kyllä, luulen tietäväni, mitä etsitte. Se on sinipunainen kirja. Kiitos. Nyt tuli tää sinipunainen kirja, joka on tämmönen violetti. Olen asettanut näytön yläosaan, jotta muistin päin. Mitä toi vartija-äijä sanoi, jos sä puhut sille? Etsittekö ehkä avaimia? Ne ovat jollakin linnan asukkaalla. Mhm. Asuuko toi? Mitä sä laulelet? Mitä se? Ruusuni avannut posi. Aa, se laulaa ruusuille. Harmittaa noita ruusuja ei voi kerätä. Kerätään täältä. Missä täällä on ruusuja? Täällä yleensä. No, kaksi ruusua sitten pakko olla siellä kirjastossa. Lady Erika, minulla on kyllä paljon avaimia, mutta en tiedä mitä tarvitsette. Ottakaa avain napsauttamalla sitä. Saatko sanoa, mikä on sinipunainen? Sinipunainenhan on tuo sinipunainen. Siinä on se S. S. Kiitos. Viedään avain kirjastoon ja katsotaan... Mutta nyt on, onko siellä kirjastossa ne ruusut kuitenkin? Olisi kiva olla, saada ne. No sieltähän löytyy. Ota avain nauhasta ja avaa keräsimme 10 ruusua. Napsauta haluamaasi esinettä. Eli nyt, me voidaan siis hommata lisää eläimiä metsäpuutarhaa ja kukkia. Sitten leipomiskoristeita ja noita koristeita tonne kangasmestaan ja sitten lisää värejä ja juttuja tonne värilasi-ikkunahan. Olisiko nää eläimiä? No mäkin sanon, että mä en eläimistä dikkaisi. Otetaan niitä eläimiä, kun ihmiset tykkäs niistä muutenkin. Vaikka no, eläimiä? No siis, juu. No siis, juu, elikäs. Voihan on näinkin. Oli mukavaa löytää kartta, mutta ihmisten tapaaminen linnassa. Se oli valtavan hauskaa. Valtavan hauskaa. Kuningatar tuo puutarhansa rakkautta. Hei, nyt voi mennä metsäpuutarhaan. Sieltä uusia elukoita. Vartijan ohi metsään poimimaan kukkia puuta. Olipa hyvä, että otettiin nyt. Tuveto tehtiin. Oli. Noin ruusut on ihan kivoja, koska niitä sitten saa niinku... Niillä saa kaikkea kivaa nukattua tässä. Et se on vähän niinku... No, ei selvästikään millään tavalla pakollinen juttu, mutta... Jos haluaa pelata tässä 100%. Pitäisikö pelata ihan 100%? Tässä on risteys. Puutarha on noiden punaisten kukkaketojen takana. Ihan sairaan nopea. Sairaan nopea. Tämä kukkatarha on suosittu paikka. Nyt kun sä alat istuttaa niitä, niin siis sä alat niitä eri paikkoihin, niin tulee erilaisia siemeniä kukkia. Siemeniä on nyt kasteltava, jotta ne kasvavat. Voit kastella siemenet napsauttamalla alhaalla näkyvää kastelukannua ja siemeniä. Mitä mahtaa kasvaa? Voimme vaihtaa muotoon leikatun muuttaa. Puun. Oi että. Kato kiirahvi. Kiirahvi! Hei! Hei! Sjöpä. Sessu! Sieltä on semmonen sessu! Kuinka kaunainen sessu? Mitkä on kaunainen sessu? Tuleepa tästä kukasta kaunis. Mhm. Nämä ovat valmiita poimittaviksi. Voit poimia kukan napsauttamalla saksia, poimimalla kukan ja siirtämällä sen alhaalla. Missä niitä uusia eläimiä on? Puun. Ei ole näkynyt mitään. No, hei, no siellä, mutta ei tuo uusi. Tuo oli aiemmin tuo sama pupu täällä. Katsotaan mä. Oi, ihania kukkia. Tuleepa tästä kukasta kaunis. Oi, onpa kivoja. Neppä täältä saa siis paikka ja mitä. Oi, kato, sieltä peura. Tuli Bambi. Sieltä tuli pieni peura vasa. Bambi. Seesukka. Sieltä tuli Seesukka. Ja herposia. Mitä? Mitä nää saa? Että herposia. Jaa. Niin ne oli niitä uusia herposia, mitä me ostettiin. Kyllä meni hyvin. No lakaa vähän noin kaimmaiset kukat. Ne niinku näyttää, että ne on niinku ihan... Katso tuota peuran vasaa. Se on tosi söpö. Ihana peura. Tämä peura on peura. Hei lintu! Tuota jäi emi ollut. Katso, söpö pieni lintu. Se taitaa pitää kukista. Niin varmaan tekee. Se vaan lakaa, se ei jostain sitä niinku... On nekin redi. Pieni kaninpoika. Ihana. Se on hirveästi eläimiä. Kato sorsakin, ei mikään tuo on. Joku vaan. No siis. Siis tää.
Ah, se siis ihan hikana tulee kivoja. Nyt voimme ottaa kukat mukaamme. Ei olla mitään biologeja. Ei olla mitään biologeja. Meitä on niinku vesiputoista. Meillä on kaikki mahdolliset kukat. Voit palata riste. Ihan kivasti tulee uusia eläimiä. Nämä kauniit kukat linnan puut. Meni hyvään käyttöön kyllä. Kyllä. Että nyt käy vähittäin sinne puutarhaan. Siis tää, se linnan koristelu on kyllä ihan huippua. Ja se on kiva, kun ne niin kun koristelut pysyy kans koko loppupeliajan, että jos sä aloitat kaikkia rusetteja ja kaikkea hauskaa, niin sitten loppupelissäkin nämä rusetit tulee pysymään siellä. Kukan napsauttamalla sitä nauhassa ja napsauttamalla kukkua. Ja niin kuin huomattiin aiemminkin just, että nämä kukatkin pysyy näissä ihan samassa paikoissa. Että silleen en yhtään ihmettele, minkä takia pikkutytöt tykkää tästä pelistä, koska tää on oikeesti ihan huippu. Toivottavasti Brevinch pitää häntä varten istuttamista kukista. Tämä on aika tämmönen petty kommentti silleen, että toivottavasti Brevinch. Mennään taiteilijan metsässä Siitä mä en oo ihan varma. Itsehän varmaan pitäisi. Minä ainakin ihan. Voi no olla. Joo, totta. Voi olla. Kaiken pitää olla. Ei, se on hidasta, en voisi pelaa speedrunia. Vauhtiakin saa tähän peliin, jos haluaa. Hei, nyt päästään hukkumaan. Pääset tästä risteyksestä taiteen. Hei, mennään hukkumaan. Hukkumaan nyt. Yes. Alaosassa näkyviä värikkäitä kiviä. Yritä. Meidän on mentävä virran yli, jotta pääsemme taiteen. Mitä? Pelkkiä huonoja vaihtoehtoja. No niin, eli nyt tää... Palataan ja yritetään uudelleen. Ei anna hukkua, ei anna hukkua. Oikeesti aika HC hyppää vaan tolleen taaksepäin. Se vois kääntyä myös niinku ympäri. No tämähän se on. Pöytäänpä uudelleen. Tää vaan hyppelee täällä. Se vaan hyppelee siihen. Kaikkien askelkivien on oltava samaa väriä. No nyt jos olisi niinku silleen... Nyt semmonen pitkä loikka vaan tosta. Ois haskempaa, jos vois oikeesti hypätä tänne vettä. On muuten kans ihan älyttömän hyvä peli se joutsenlampi. Mä oon oikeesti voin kuvitella, mä en oo ite sitä pelannutkaan. Mä oon melkein sitä ehkä enemmän tätä. Joo. Hyvin tehty. Se oli silleen, että mun oli tää ja sitten tää ei toiminut enää. Vielä tietämällä, mikä me hommattiin. Tämä on taiteilijan työpaja. Joo. Värilasi-ikkunan tekeminen on varmasti hauskaa. Meidän on ensin suunniteltava ikkuna. Voimme lisätä näitä laattoja ja tehdä siitä jotain aivan erikoista. Voit lisätä laatan napsauttamalla hyllyllä näkyvää laattaa ja ikkunan kehystä. Näet lisää molemmin puolin olevia nuolia. Näissä näkee sen, tiedätkö sen? Niin sen kuvion näkee näkisi. Jep. Esitellä ihmisille mahdollisuuksia. Sellainen viiri voisi kans käydä tekemässä. Joo. Koska niissä viireissä on aika paljon eri mahdollisuuksia, mitä voi tehdä. Pääseekö niitä viirejä tekemään ennen kuin... Mä veikkaan, että pääsee. Kun ikkuna on valmis, kun pohja on valmis, voit lisätä värillistä lasia. Voit lisätä kauniin värin sekoittamalla väriä. Niitä risuja siihen. Katsota isoa ja pientä kulhoa. Niitä risuja just. Tällainen jouluikkuna. Punaista ja vihreätä. Voit jopa valita hassuja lasia. Eikä ollut ohjelijaa. Turpa kiinni. Kato nyt, miten hieno. Mitä mieltä ihmisiä? Oikeesti. Punaista hieno. Joulu. Tämä on tuo vielä hirveä. Mä näytän, että olisi oksentanut siihen. Ei. Väärin. Tämä oli tämmöinen veri horror. Laita horror sinne. Ai että. Tämä on niinku oikeesti. No tämä on kyllä kiva värinä ihan paljon. Tulee vähän ja täällä olisi veri kaikista jälkeen. Kamalimpia väriyhdistelmiä, mitä täältä. Piti laatoittaa. No siis tämähän se on. Tämähän se on. Tuo kyllä vitsin trippi oikein. Tulee kyllä. Laita iso tommonen. Kunnon LSD. Herra jestas. Hyvä peli. Tuo on ihan hyvä. Laita vielä yksi laatta sinne. Sellainen kunnon laatta. Eli se, ja se, oliko se vihreä, oli se pienempi? Joo. Just toisinpäin. Miten jos tähän laittaa niinku... Tulee se nyt ihan, että... Ei tuu se. Mä laitan sen punavihreä ehkä hirveen kaikissa kyllä. Laita vähän laatta tota vähän sitä. Ai että! Kyllä nyt niinku taiteellisia
kykyjä on. Teitte ihanan Askelkivet ovat edelleen. Ja tää piti viiä sinne valtaistuisaleen. Toikin yksi ei ole vaan kalastellut. Siellä se vaan. Kalastellut. Napsauta nauhan värilasitaulua ja aseta se paikoilleen. Nyt tuli vai kyllä että. Niin kaunista. Nyt on hyvä. Valtaistuinsali näyttää todella kauniilta kruunajaisissa. Kiitos. Oi. Toi kruuno on erinäköinen tossa, mitä sillä on päässä sinne loppukatsiinissa. Se on vaan semmonen prinsessa tiara. Niin hei, nyt päästään koristelemaan kruunajaisia varten. Olen tuonut koristeita koreissa. Kiitos, voit lisäksi tehdä muutoksia puutarhaan siirtämällä osoitinta ja napsauttamalla, kun näet säihkettä. Nyt se kuoli. Ai että. Mihin sä haluat näitä? Mihin me laitetaan? Laitanko siihen? Joo. Hei, katsotaan eka, että mitä kaikkea voi muuttaa. Niinku valmiiksi. Puun voi ainakin muuttaa. Ja sen. Oi, että hienoja. Tässä on ihan hirveästi kaikkia eri mahdollisuuksia. Zezu! Laitanko Zezu? Laita Zezu. Tuliko siitä kaunis? Zezu. Eikö toi se Eerikan koira? On. Kissa. Mut se oli sellainen koira se. No oli se, se oli sellainen koira. Linna näyttää upealta kruunajaisissa. Tuo on kyllä se pöytä kukkapuu. Linna näyttää upealta kruunajaisissa. Kiitos Anneli, sanoit sen jo kerran. Saatko sitä pois? Mikä akka se on? Mikä akka se on? Sessu! Haetaan Sessu sinne. Ei mitään, haetaan Sessu. Sessu. Laita Zezu. Laita sille. Hei, laita kukkia lisää kaikkialle. Niin laita, mutta... Oi, niitäkin pystyy muuttaa. Tulipa siitä kaunis. Mikäs se on niin kiva? Sellainen kun no... Mä sanon, että tää sopii aika hyvin, kun tässä on toi... Niin toi Zezu alttari. Zezu. Zezu alttari, niin... Oi, oi. Kuuma! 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 Tätä on miten sepä. On, ihan. Niin tää on. Tää on. Tuo on kyllä aika sepä. Laitetaan se. Laitetaan tähän. Laita kukkeja lisää. Kukkeja. Kukkeja. Tulipa sinne. Ei, älä peitä Sessua! Sessu takaa. Kiitos. Innostu. Hei, täältä täytyy kattaa niinku taivas ihan nää kukia. Tulipa siitä kaunis. Nyt on kyllä aika niin hoose moteeni. Tulipa siitä kaunis. Onpa nätti. Laita nyt muitakin kukkia. Linna näyttää upealta kruunajaisissa. Eiköhän tää ole. Eiköhän kuningatar on ajattelevainen tulipa siitä hapokas. Eli nyt pääsemme meidän omenatarhaan risti. Ai mitä? Käymään kattoo se puutarha nyt uudestaan. Joo. Älä nyt mene sen puutarhaan. Tai käymään kattoo se, että onhan se, että pysyy hänen kukaat siellä taivassa. Kun mä en ole ikinä testannut tää kukkia taivaassa. Itsehän olen. Klassikko koristelu. Klassikko. Ai että! Ihan sairaan hyvä. Tulipa siitä kaunis. Hapokas. Tää on kyllä hyvä. On kyllä hyvä. Mennäänkö meitä viirejä tekemään? Mennään viireen. Meillä on vielä vähän aikaa tässä. Meillä vielä se. Ehditään tehdä, niin sitten pääsee seuraava. Vetämään vähän parempaa viilettä tänne. Mikä? Come on. Tämä on hyvä peli. Tää on hyvä peli, mutta... Niin, mä tiedän, olenko me niin hyvin. Tää peli on hyvä. Kyllähän me maailman ennätysmiehiä. No siis maailman ennätysmiehiä. Ihmiset eri puolella kuningaskuntaa haluavat tavata teidät. No niin, varmaan haluakin. Mutta me mennään tekemään vi... Ei voi, ei, eikö me pääse tekemään viiriä. Pilalla. Mennään äkkiä tekemään tehtäviä, saadaan me... Pilaalla. Mitä meidän piti tehdä? Poimia omenoita vielä. No menen sinne omenan poimimaan paikkaansa. Niin se pääsee. Joo, sieltä pääsee. Taas se metareitti on tätä kautta. Koska sun pitää kuitenkin mennä takaisin tuonne keskustaan, niin se on sitten sun ei tarvitse tehdä kahtaa kertaa niitä tukkeja. Vaan sä voit mennä suoraan. Meidän on päästävä mutaisen kohdan toiselle puolelle. Voit tehdä pitkospuut napsauttamalla puuta. Upea. Jaas. Nyt pääsemme kulkemaan. Näppärä. Tämä on kyllä oikeesti... Siis tässä on, pelissä on tosi hyvät musiikit. Niin jo. Itse nautin suuresti. Ja se on niinku erilaisiakin musiikkeja, että tässä ei vaan sama teema kaikkialla. Tämä on oikea paikka. Poimi on no niin. Sä varmaan vedät paremmin kuin mä.
lukee nopeammin. Meidän on kerättävä 10 omenaa koriin. Voit siirtää koria puiden alla ja ottaa kiinni putoavia omenoita käyttämällä. Joo, nuolinäppäimiä. Korissa näkyvä numero. Mä käytän muutenkin nuolinäppäimiä tässä. Se on helpompaa, koska jos sun pitää laulaa sille kissalle, niin sä voit vaan hakata hiiren nappia ja sitten... Eikö kii oikeesti aika hankala? No kun ne vettää tänne ihan äärirajoille. Ne oikeesti vetää ihan super... Saimme yhden. Nice! Siinä yksi. Nice. Let's go. Päällikkö. Pikku päällikkö. Eikä. Tässä on meidän noita kerran. Nice. Suoraan kori. Siinä yksi. Siis tuo on oikeesti niinku nää omenat ihan ärsyttäviä. Ui juma. Se oli nättiä. Paljon omenoita. Se oli nättiä, pojat. Katso, tekemämme pitku... Tää on niinku oikeesti... Mä oon niin onnellinen, että me tultiin pelaan tää peli. Niinku, me voidaan niinku näyttää ihmiselle, minkälainen niinku... Omalla lahja tää peli on tälle maailmalle. Huppa sille eka. Nyt kuolee peli taas. Hei, tarvitsen hieman apua. En voi jättää kärryäni vartioimatta, mutta tarvitsen lisää omenoita. Voisitteko poimia niitä hedelmätarhastani ja tuoda ne minulle? Noniin, sehän passaa. Sepä passaa. Annetaan vielä omenat tähän näin. Kiitoksia omenoista. Ei me niitä viireitä. Ei. En osannut kuvitellakaan, kuinka kaunis kuningaskunta on. Katsotaanpa käärästä, mitä seuraavaksi on tehty. Mitä mehän kerrotaan vielä tehdä sitten? Kuningatar on rehti ja oikeudenmukainen. Mitä roskia maahan, että se pitää roskia? On tätä vastuullista luonnonvarojen käyttöä? No ei kyllä. Siis, itse kyllä aina syy myös. Jos se komeno on ihan hyvässä kunnossa, niin ei kai siinä. Että... Tämä kattaa tietenkin, jos se on semmoinen mistä... huumioruttunut. Niin... Tai mistä minä tiedän, en saa sen omenoita. Testataan vapulla, että niinku... tuleeko pahempi reaktio. Niinku... Tää. Tarvitsen syntymäpäiväkakun veljelleni, mutta minulla on vain nämä omenat. Haluaisiko joku tehdä vaihtokauppoja kanssani? Zebän luokse. Eniten mua oikeesti vieläkin huvittaa tää nappihomma, että niinku se antaa hevosen kengän antaa napin takas. First trade deal in history. Tää? No mutta hei. No mutta hei. Ihan vitsi krimin kuulua. Mutta minun tekee mieli omenoita. Katsomalla ruudun yläosaa näemme tässä niinku, jotain vaihtoehtoja. Tässä kohdassa aina kun sä jos sä juttelet, niin sä niinku näet, että mitä kukainenkin vaihtaa mihinkä. Että nyt me voidaan mennä seuraavan luokse ja sitten ne kertoo mitä ne haluaa ja mihin ne haluaa vaihtaa ja mitä niillä on annettavaa. No meillä oli, oliko se vartija? Joo. Tai no eikö se oli se, no tää on rukkinainen. Mutta, joo. Hei, Lady Erika. Sain tämän uuden esilinnan juuri valmiiksi, joten voin nyt viimeistellä uuden puvun. Tarvitsen kuitenkin napin. Tarvitset napin? Että. Ihanaa. Oikeesti, joo, ensi vuonna Barbie-peli silmät sidottuna. Mihin sä oot menossa, Iina? Sun pitää mennä sinne ylös. Kultainen kyltti on sattumassa. Eikö me mietitte siis sitä punatakkista äijää? No niin, se punatakkinen äijän täällä. Arvoisani. No siis nythän world record oli. Paljon se meidän runi oli tässä. Minulla on tämä nappi tarjottavana. Se olisi se uusi maailman ennätys. Se on kyllä. Joo, eli 46 minuuttia, 41 sekuntia ja 48 sadasta. Hyvinkin leipoa sen. Hedelmäkauppias haluaa siis kakun. Jos minulla olisi uusi esiliina, voisin hyvinkin leipoa sen. Pitääkö meidän nyt hakea siltä akalta sen? No pitää, meidän pitää tehdä nyt raidit näiden kanssa, mutta ei me kyllä kerätä. Kun... Eiköhän tämä ollut. Tätä tehdä tommosia agamaisia, jotka kiristää vaan teitä silleen, että voi, no siis voi, niinku... nyt voi millään keipuakka. Aika kovasti niinku kyykyttävät silleen tulevaa kuninkaan. On, niin se on. No niin, kiitos katsojille ja anteeksi. Hei,